äläkään vaihtaisi pois. Ei olla tän kauniimpaa vois. Sain lahjaksi elämän yhden vain. Sen elää voin päivän vain kerrallaan. En päivääkään vaihtaisi pois. Vaik tuskaakin menneessä ois. Sen kautta on kasvanut ymmärtämään. Vihdoinkin kaiken tämän. Saan olla niin paljossa kiitollinen, kunhan vain osoittaa muistaisin sen. Se lahjoista suurin on mun kohdallain, kun tänne mä syntyä sain. En päivääkään vaihtaisi pois, ei toisin mun lauluni sois. Sen tiedän, on luotu mä näin elämään, unen kun painan pään. En mäkään vaihtaisi päivääkään tästä. En minäkään. Tämä on niin hienoa, se alkaa. Joo. Vaikka olikin korona, niin meille tämä on ollut niin, hyvä aika. Kukaan ei tuota tämän ajatellut. No ei kukaan. En päivääkään vaihtaisi pois, kun muutos ei parempaa vois. On elämä kaunista ollut niin, kuin pudottu lankoihin kultaisiin. En päivääkään vaihtaisi pois, vaik suoja mun uudelleen lois. Ja jotain jos toimissain väärin mä teen, suon senkin itselleen. Saan olla niin paljosta kiitollinen, kunhan vain osoittaa muistaisin sen. Se lahjoista suurin on mun kohdallain, kun tänne mä syntyä sain. Päivääkään vaihtaisi pois, ei toisin mun lauluni sois. Sen tiedän, on luotu mä näin elämään, unen kun painan pään. Sadannen kerran näin! Onneksi olkoon sinulle. Onneksi olkoon. Vai tehdäänkö näin? Tämä on ollut se sun koronajuttu. Niin myös sinun. No niin, niin. Sä oot opettanut mulle. Heti alusta lähti. Näin tehdään. Niin. Hyvin on mennyt. Ja. Hyvin on mennyt tämä meidän kyllä, aikaa. Kyllä, kyllä. Mä ajattelinkin, kun tässä laulussa sanottiin, että paljosta saan olla kiitollinen, kun hän myös muistan mä osoittaa sen. Mm. Niin mä ajattelin, että mä haluan kiittää sua niin kuin tästä ajasta. Alkaen siitä, että mä oon saanut olla täällä, koska mulla oli tosi vaikeeta tulla sieltä mun opinnoista ja englannista takas Suomeen. Kyllä varmaa, se on sen. Ja siis tänne on aina niin kiva tulla, niin se kyllä helpotti heti.
Mutta sitten tästä, että sä oot tuonut mulle lähelle niinku suomalaista kulttuuria ja tätä kaunista musiikkia, mitä mä en koskaan tuntenut. Niin. Mutta vielä enemmän se, että sä oot kertonut mulle kaikkia niitä tarinoita, että mä oon oppinut ensinkin ymmärtämään Suomen, mä oon oppinut ymmärtämään Suomen historiaa. Mutta myös ne kaikki Karjalan ja evakkotarinat, mitkä on niin monille niin vaikeita, että niistä ei ollenkaan puhuta. Ja mä oon todella, todella, todella kiitollinen, totta että sä oot jakanut tämän kaiken ja mun kanssa. Ja minäkin, sinä niin hyvin osaat sitten sen ulosanto. Silloin on niin hyvän ulosanti, että sinä osaat sen tehdä niin hienosti, että se tosiaan se luistaa oikein mukavasti. Me ollaan hyvä tiimi. Kyllä, kai se sitä on sitten. Mutta mun mielestä just... se oli niin kamalaa, kun tää korona alkoi. Ja mä ajattelin, että multa meni kaikki. Ja ajattelen, miten paljon mä oon tästä nyt oikeasti voittanut ja saanut itselleni. Varmaan, että... kyllä. Minä ymmärrän sinun ihan täysin, että tosiaan, että sinä oot kyllä nyt varmasti... Minähän huomaan sinusta, että sinä kyllä... Tää on semmoista aikaa, niin kuin on sanottukin, että tämä on... Ei päin pois tätä aikaa luovuteta helpolla. Joo, ei. Ja jatketaankin vielä. Kyllä, sitä. Ja mä oon niin kiitollinen siitä, mun on pakko. Mä oon niin iloinen. No niin, niin, minäkin. Joo, tosissaan 100 laulua. Katsotaan, kuinka paljon lauluja vielä ehditään laulaa. Tuossa on paljon niitä lauluja vielä. Että... On, on, riittää mutta vielä ei, laulua. Ei keritä kaikkea varmaan läpi mennäkään, mutta katsotaan. Mennään päivä kerrallaan. Ja yksi tai kaksi laulua päivässä kyllä. Sitten, jos tulee kiire. Niin... Sen kunniaksi vielä. No niin. 100. kerran. Niin. Ihan mahtavaa.